Tervetuloa Kolhittu suomalainen -ohjelman pariin. Tänä iltana vieraanani on muutama vuosi sitten elämänsä ja arvonsa uuteen uskoon pistänyt Mauri Kyssäri. Tervetuloa, Mauri. Kiitos. Sinä kuvailit itsesi minulle tuossa ennen nauhoitusta. Sanoit olevasi entinen taakan raskaan kantaja, nykyinen vapaa herra. Minkälaisen muutoksen sinä olet elämässäsi läpikäynyt? No mullahan toi arvojen uudelleenmäärittely alkoi oikeastaan puolitoista sitten. Mä olen siihen asti elänyt ihan normaalia yrittäjän elämää perheeni kanssa, jolle ei koskaan tuntunut riittävän aikaa. Samoin kuin ystävät oli sellaisia, ettei niiden kanssa ehtinyt ikinä näkemään eikä tekemään mitään. Aina oli kiire. Varsinkin töissä oli aina kiire. Mä en enää nauttinut siitä elämästä. Sitten jokin muuttui. Oikeastaan mun naapuri oli aika oleellinen tekijä tässä. Hänellä oli päältä katsoen ihan samanlainen elämäntilanne kuin mulla. Hänellä oli oma kotitalo ja lapset. Mutta että vaikutti siltä, että tämä kaveri on onnellinen. Ja mä mietin sitä ihan kuukausia, että minkä takia. Ja sitten mä tajusin. Niin, yksi asia hänellä oli oleellisesti toisin. Kyllä. Hänellä oli paljon enemmän rahaa kuin mulla. Siis kymmeniä miljoonia. Ja kun mä tämän tajusin, niin siitä alkoi palaset loksahtaa kohdilleen. Mä ymmärsin, että mä haluan keskittyä paljon enemmän rahan saamiseen. Et perhe ja ystävät, niin ne oli jo pitkään ollut sellaisia, itsestään selviä ja pakollisia. Ja mä olin jollain tavalla niihin ihan hirveän kyllästynyt. Niin, sinä sitten katkaisit välit ystäviisi ja sukulaisiisi, jätit perheesi ja keskityit yksinomaan verkostomarkkinointiyritykseesi. Mä hyppäsin niin kuin kerralla pois tästä ihmissuhteiden oravan pyörästä ja monet ihmetteli sitä, että kuinka mä uskallan tehdä näin. Mutta siinä vaiheessa mulle itselleni oli jotenkin niin kirkastunut se, että mitä mä haluan. Että mä oikeastaan ihan vaan nauroin sen koko prosessin läpi. Oletko sinä koskaan katunut tuota päätöstä? No ei voi sanoa, että katunut. Mutta onhan nämä yhteiskunnan puolelta tulevat paineet ja normit, niin onhan ne tietysti vaikuttanut. Mutta että aina kun mulle tulee epävarma olo, niin mä menen pankkiautomaatille ja katon mun saldo. Siinä mä sitten hiljennyn ja katon sitä lukua ja mulle tulee semmoinen olo, että ei mulla ole mitään hätää. Et mulla on fyrkka. Sinä teit miljoonaomaisuutesi myymällä hapantunutta kefiiriä, jonka nauttimisen väitit kasvattavan karvaa sekä parantavan flaksia. Näille väitteille ei kuitenkaan löytynyt tieteellistä todistusaineistoa ja 10 000 sinun asiakkaasi kokevat tulleensa petetyksi. Tunnetko sinä syyllisyyttä? No tuossa oikeastaan kiteytyy tämän koko homman pointti, että mä en enää ajattele tuollaisia asioita. Et mä en ajattele enää muita ihmisiä. Enkä oikeastaan itteeni. Et jos on riittävästi hilloa, niin ei tarvitse ajatella oikeastaan yhtään mitään. Sinun entinen vaimosi on julkisuudessa kertonut sinun lastesi kaipaavan isäänsä, eli sinua. Miltä se sinusta tuntuu? No jälleen kerran, niin ei miltään. Et voi olla, että kaipaa, voi olla, että ei kaipaa, mutta en mä enää ajattele. Mulla on ihan muita asioita mielessä. Että tommoset oman tunnon kysymykset, niin ne on jäänyt mulle kyllä niin vieraaksi. Nythän sinua ja yritystäsi vastaan on näiden sinun liiketoimiesi johdosta käynnistymässä laajamittainen oikeusprosessi. Oletko huolissasi? Mä en ole huolissani enää mistään. Et enemmän huolehdin koko ajan ja kaikesta. Mutta nykyään kun mun elämässä on suunta ja keskiö, niin mä oon täysin rauhallinen. Sitä paitsi tommoset tuomarit ja todistajat, niin ne nyt on ihan täysin ostettavissa. Jos on siis rahaa. Ja mulla on. Tuolla
ruudun toisella puolella on satoja tuhansia ihmisiä, jotka miettivät elämäänsä, sen suuntaa, valintojaan näinä vaikeina aikoina. Minkälaisen neuvon antaisit heille? No jokainen on tietysti vastuussa ihan omasta elämästään, mutta kyllä mä nyt suosittelen, että ainakin kokeilee hankkiutua eroon kaikesta muusta ja keskittyä ihan vaan rahaan. Että sitähän voi lähettää vaikka ihan vaan ryhmätekstarina kaikille läheisille, että se on loppu nyt. Ja sinä teit juuri näin. Joo. Se oli yllättävän vapauttava tunne. Sitten kun elämästä riisutaan kaikki tommonen turha koristelu pois, niin siitä jää vaan se ydin jäljellä. Eli fyrkka. Fyrkvisti. Massi. Hillo. Ruut. Kiitos sinulle, Mauri Kyssäri. Siinä kaikki tällä kertaa. Tervetuloa jälleen ensi viikolla kanavalle. Silloin vieraanani on reservin majuri Kalevi Lammas, jonka elämä sai viime talvena yllättävän odottamattoman käänteen. Häneltä jäivät lapaset kioskin tiskille. Siihen asti. Hyvää yötä.